Videossa esitellään, miten X-Delphi-kyselyihin vastaamista mobiililaitteella. Aiheena on tekoälyn vaikutus Delphoi-menetelmän tulevaisuuteen. Paneelissa on kaksi kyselyä, joista toisessa esitetään tulevaisuusväitteitä ja toisessa skenaarioita. Aloitetaan teeseistä. Tyypillinen X-Delphi-kysymys koostuu kolmesta osasta. Ensin esitetään kysymys. Toiseksi väitteeseen otetaan kantaa asteikolla, jossa tässä tapauksessa on kaksi ulottuvuutta, transformativeness ja scope of use. Muutama huomio navigoinnista. Kysymyksen sisällä liikutaan vertikaalisesti alas ylös suunnalla ja kysymysten välillä horisontaalisesti oikea-vasen suunnassa. Kysymyksiä voi selailla myös näytön alalaidan dianauhaa kelailemalla. Tarkastellaanpa tarkemmin asteikkomatriisia. Sininen laatikko kertoo sen, mikä on vastaajan oma kanta. Harmaat pallot kertovat siitä, miten muut ovat vastanneet. Kolme värikästä palloa kuvaavat kaikkien vastausten jakaumaa. Kommenttiikkunassa on paljon informaatiota. Kunkin kommentin kohdalla on vastaajan anonyymi tunnus ja oikeassa ylälaidassa hänen asteikkovastauksensa koordinaatti. Kommentin alapuolelle on sijoitettu ikonit peukutukselle, luokittelumerkinnöille ja kommentin kommentoinnille. Jos kommenttiin on vastattu, se indikoidaan sinisellä numerolla. Kerrataanpa vielä. Ensin luetaan tulevaisuusväite huolellisesti, sitten mietitään ja ilmaistaan kahden muuttujan asteikkomatriisissa, miten mullistavasti arvelee väitteen vaikuttavan ja miten laajaa se vaikutus on. Kolmanneksi ja kaikkein tärkeimpänä panelisti kertoo argumenttinsa sille, mitä mieltä hän on. Aktiivinen panelisti on valmis puolustamaan kantaansa muiden vastaajien kanssa ja on hyvistä syistä myös valmis muuttamaan omaa alkuperäistä kantaansa. Delphoi-metodin tulevaisuuspaneelin toinen kysely koostuu neljästä skenaariosta. Kysely, kuten koko paneelikin, on avoin ja siihen pääsee QR-koodilla. Tämän kyselyn vastaamisen havainnointiin käytetään Android-puhelinta ja esityksen pienet erot verrattuna tabletilla vastattuun ensimmäiseen kyselyyn johtuvat siitä. Kullekin skenaariolle on varattu oma kysymyksensä, jonka kohdalla panelisteja pyydetään arvioimaan kunkin skenaarion todennäköisyyttä ja toivottavuutta. Asteikkovastauksen lisäksi tässäkin kyselyssä tärkein osa on oman kannan puolesta argumentointi. Viimeisessä kysymyksessä esitellään nelikenttä, jossa vastaajan tehtävänä on valita mieluisin skenaario, jonka pohjalta on valmis työskentelemään. X-Delphi-kysymyksiin voi vastata myös valikoiden ja useassa eri vaiheessa. Panelistin toivotaan osallistuvan paneeliin useaan kertaan, koska aineistoa kertyy koko ajan, ja muiden argumentointi saattaa ohjata uuteen ajatteluun ja toimintaan, jota voi nimittää ryhmäoppimiseksi. X-Delphiin vastataan mobiililaitteen pystyasennossa. Videon ensimmäinen osa, tulevaisuusväitteet,
on nauhoitettu tabletilta ja toinen osa puhelimelta.